No niin, ja iltapäivää täältä Jurvasta taas. Vertailun vuoksi pistän toisen klipin, kun aamulla tulla tupsutti lunta, niin nyt se on vaihtunut melkoiseksi vesisateeksi, ja niin kuin näette, niin täällä rupeaa maa pilkistämään ja nytkin sataa vettä. Siinä on vaunu kutakuinkin valmiina palvelukseen. Tosiaan lumet tuloo katolta aikamoista vauhtia pois. Kasvihuone on pressutettuna siinä. Ja täällä on Tipi laittaa viimeisiä tavaroita sinne paikalleen. Kaikki on niin kuin warningis. Tarvitsee muuta kuin yhdistää tuosta autovaunuhun ja koukkuhun ja matkahan. Vähän sinne kylttiä mukaan ja vesikanisterit, niin se on siinä. Tätä tosiaan tulee tätä vettä ihan oikein kunnolla. Että täällähän on tällä mallilla, kun sataa yön, niin täällähän on tiet paljaan. Jos ei pakasta sitten yöllä. Niin komiasti tippuu, ja mun tämä liikunta-aihe, mä sitä jo vähän tuossa kokeilin, niin se alkaa pehmentyä tuossa sen verran, että varmahan sunnuntaipäivän liikuntatuokio menee sitten tässä. Mutta tällainen pieni päivitys.